saa olla hiljaa. Me lauletaan niin kovaa, että se ei kuulu. Aijaa. Läpi lukkojenkin Herra Jeesus tullut voi kuolleista, hän noussut on. Mistä riitamme hymy leviää? Mistä riitamme hymy leviää? Läpi ei pääsiäisenä nyrkkeillä. Ei nyrkkeillä. Tämä on tämmöinen riemukas juhlanpäivä, kun Jeesus on noussut kuolleista, niin siksi on myös riemukas säestys. Vaikka se ei olekaan ihan sun mieleen. Ei ole minun mieleen, ollenkaan. Tämä on niin sanottu gospel-virsi, niissä on usein tämmöinen riemukas säestys. Jos se olisi valssi, niin sinä jatkat. Päivä. Alas syntimme armokokoon kumartuu, alas syntimme armokumartuu. Läpi lukkojenkin Herra Jeesus tulla vois kuolleista, hän noussut on. Ja yhdessä. Pyhä henki ilo juhlan sydämiin. Läpi lukkojenkin Herra Jeesus tulla voi kuolleista, hän noussut on. Minä kerron, että tänään on pääsiäinen, pääsiäissunnuntai, niin me päätettiin laulaa virsi 104, jonka nimi on Pilvi muurista valo välähtää, koska siinä kerrotaan, mistä siinä kerrotaan? No siitä ylösnousumuksesta. Kyllä, että nyt Jeesuksen ylösnousumuksesta. Juuri näin. Niin pappa ei hirveästi pitänyt tämän laulun säästyksestä, mutta valitettavasti me ei löydetty parempaa. Kyllä. Minä olin vähän vastaan, mutta se sai ylipuhuttua minut tuolla. Kun mä sanoin, että pitää olla pääsiäisvirsi, enkä mä muihin virsiinkään löytänyt säästystä. Tämä singa on hyvä, täällä löytyy vaikka mitä, mutta pääsiäisvirsiä ei ollut paljon. Kyllä. Tässä me vielä kerrotaan. Meillä on täällä pääsiäiskoristeita. Mä laitoin, seuraaja toi mulle Helsinkiin, kun mulla oli kirjakauppavierailu, niin hän toi pääsiäismunia. Oho. Tiedätkö sä, minkä takia on pääsiäismunat on niin kuin pääsiäisen symboli? Minä tiedän yhtä. Se on niin kuin uuden elämän symboli. Se näyttää kuolleelta ja kiveltä. Niin, ja se sitten. Sieltä tulee keltainen elävä tipu. Joo. No, siksi meillä on pääsiäismunia. Se on vähän niin kuin Jeesus on siellä kylmässä pimeässä haudassa. Ja sit hän sieltä herää eloon. Sitten meillekin on tullut näitä pääsiäiskorttia, niin hienoja korttia. Ja tuo meidän seuraajat tämmöisen kasan nytkin lähetti. Näitä on tullut, en tiedä, kyllähän niitä voi tulla vieläkin. Mutta niin, usein tulee aina pyhän jälkeen. Niin. Sä voit kertoa, mitä niissä näkyy, noi kuvia. Sulla on itse askarreltu. Mitäs kukkia nämä? Se krookus nimeltään. Minä tiedän, sinä tiedät paremmin. Sinä esittelet nämä. Siellä on pääsiäispupu ja muna.
Musta toi vähän niin kuin rairuohoa. Niinhän se on. Rairuohossa on sama idea mun muistaakseni, että kun se on kuollut ja sitten se herää eloon ja se on kevään merkki, että lähtee kasvamaan. Siellä on kana ja tipu, jota on oikein hauska vanhanaikainen kortti. Tämä varmaan otan talteen. Tonne. Kaikkihan me otetaan talteen. Ei niitä heitetä. Mutta osan mä liimaan albumiin, koska ne on erityisen hienoja. Sitten tämmönen on meille askareltu. Kyllä se on. Onko se tosiaan oikein itse? Joo, kyllä. Sen näkee, että täällä on teipattu, liimattu. Jotkut näkee näin paljon vaivaa. No on näin. Siinä ei ole nyt kuin koira. Koira ja tulppaaneja Tampereelta tullut. Sitten taas pääsiäispupuja, munia. Ja pääsiäislammas. Mm-hmm. Me ei syödäkään lammasta tänään. Ei syödä, ei. Mä ostin semmoista hyvää possun lihaa. Mm-hmm. Kyllä. Ja parsa. Se on mun herkku. Muistatko, mikä on parsa? Enpä muista. Tanko parsa. Se on semmosia pitkiä vihreitä puikuloita. Ajaa. Näytän sulle. No kyllä, minä muistan. Ne kuuluu... Ei ole minun ruokavalio, ei kuulu tuohon. Mä rakastan parsaa. Ne kuuluu kevääseen. No sinä saat vaan siitä jyrsiä. No mä taidan ne keittää ensin. Kyllähän on hyvät hampaat on. Vihreäksi jää sitten vielä. Ai hampaat. Niin, jos tätä rupeaa järsimään. Mutta toivotetaan kaikille hyvää pääsiäistä, eikö niin? No niin, kyllä. Oikein hyvää pääsiäistä papaltakin. Nauttikaa keväästä ja auringosta. Niin, ja nyt on hieno päivä. Kyllä on ollut tämä viikko niin hieno aikaa. Joo, niin on. Oletko ulkoillut? No kyllä, aika vähän, mutta... No tänään voisi vaikka ulkoilla. No kyllä, kai sitä voisi vähän. Voin nyt näkee, miten tämä jalka toimii. Mutta hyvää pääsiäistä meiltä kaikille. Näin on. Hei hei.